Just sammutti radio, niin kaveri laittoi päälle. Ai se sammutti. Joo. Elikkä siis homman nimi on se, että joka kisassa me säädetään venttiilivälystä niin kuin ennen kisoja. Niin tossa pakopuolella, joo siinä hyvä. 0-30 välys ja joka kisan jälkeen ne kiristyy nollaan. Elikkä niin siis tiukkenee tosi paljon ja siinä käy niin, että venttiili meillä venyy. Ja se ei ole hyvä, koska silloinhan ne venttiilit rupeaa kantamaan, kun se menee nollan puolelle. Toki ei ihan, jos kylmänä on nolla, niin ei ne varmaan kuumana sillä vielä kanna. Mutta lähellä ollaan. Ja me tehdään silleen, että meillä on nyt yksi porttu kansi, joka on kohta valmis. Me otan tää kansi pois, siinä on kaikki venttiilit. Ja laitetaan se tähän kiinni. Sitten lähdetään Ojatalolle ja siellä ajoitetaan nokat oikein ja yritetään katsoa mikä niiden nokkiajoitus on tällä hetkellä. Ja sitten kun yritän saada kohdalle esille, että se ei olisi niin lämpöpainotteinen tää kovehe. Ja toivottavasti Ojatalo keksii se jotain hyviä ratkaisuja. Mä itse en tiedä noista nokkiajoituksista juuri mitään, mutta Ojatalo varmasti tietää. Niin mennään sen jutuilla ja sen resepteillä, että saataisiin se rokkaamaan niin, ettei tarvitse kisailla saada näitä venttiileitä. Nyt puretaan tää tosiaan. Kuvaapas, meillä on vieraileva tähtikin purkuksessa. On! Päällikkö itse saa. Kyllä. Jusuko drifting. Männät peilaa edelleen. Ei oo Karsta tarttunut näihin mäntiin, vaikka hissun kissu ajeltu. Kyllä. Kaikki näyttää kellarissa olevan kunnossa kyllä, ei siinä mitään. Niin pitikin olla. Painikupeissa oli vähän jotain. No joo, niissä keskimmäisissä, mitkä on tosiaan ollut välyys niin supertiukka vielä niissä, niin ihan pikkusen oli painikuppi niin lommolla siinä. Että. Ja ne on kuitenkin vaihdettu kaikki vielä siihen nyt uusiin periaatteessa ennen Jyväskylän kisaa eli viime kisaa. Niin nopeasti ne menee, kun ne välykset on pielissä. Toivottavasti saadaan tää ongelma, mikä meitä piilannut vähän yli vuoden, niin pois. Mere. Oliko ylläri, että tuli ensimmäisenä tähän videoon, niin Jarkon kysymys. Missä on joku asia? Mikä tällä kertaa hukas? Tulpat. Oh. Ei olekaan. Täältä ne löytyy. Kaveri itekin tehnyt tommosen laatikon ja kirjoittanut siihen tulpat ja puolat. Joo. Missä tulpat? Ei, mut Jouni säätin kohdalle. Missä tulpat? Mikä täällä on niinku homman nimi? Kasaan päin ja... Kasaan päin ja Himankaan päin. sitten kun on painettu starttia ja ei oo tapahtunut plasmailmiöä. Eikä niin, kastikkeet lentänyt. Niin, eikä kastikkeet lentänyt. Jos semmonen tilanne tulee, että kaikki menee ok, niin sitten me lähdetään kohti Himankaa. Ja ajetaan yöksi sinne, tai ajetaan yöllä sinne. Ja sitten mennään hetkis nukkumaan ja aamulla Dyno-sessareille. Voin kertoa, että tästäkin kun sinne Himangalle lähtee, niin on matkaa. On jestas, että on muuten pitkä matka. Oh. Munkki sanoi aina, kun sä pistit kameran päälle, että kuka voi ees asua oikeesti Himangalla? Et niinku, mikä saa ihmisen muuttamaan Himangalla? Niin miettikää siis semmonen tapaus, että meikäläinen olisi vaan tulisi joku päivä tänne talliin ja sanoisi, että ei saatana jätkät, että nyt on sellainen tilanne, että meikäläinen muuttaa Himangalle. Minkälainen olisi se reaktio niin sanotusti teiltä päin? Oisko vaan, no ei mitään, hyvää loppuelämää sinulle sinne Himangalle. Mä yritettiin majoitusta tätä Himangalta. Ja mä en oo siis vielä niinku ottanut meillä mitään majoitusta. Kello on nyt joku, mitä se on? 8, 8 7. ehkä illalla. Ollaan siellä Jyväskylässä. Ja en oo etsinyt vielä mitään majoitusta. Mä katsoin, niin siellä on yksi ainut paikka, missä voi olla yötä. Ja siis se oli joku motelli. Mut matkalla mä ajattelin, että täytyy selvittää. Joo. Kukaan on bokserit ja pyy. Jep.
Mulla ei edes pyyhettä, pelkät bokserit ja sukat. Niin, ja ne on sillä päällä nyt. Niin. I've always admired those who just do it and they conquer their fears. They fall back down and they keep getting up and they try to steer clear. I'm afraid, I'll admit, what if I'm stuck in my mind? I'm not great, neither rich, but will you stay here by my side? All the good times turn into memories and the revelry goes on. Let's have a good time, night of the century. Our best days can't be done. All the good times turn into memories and the revelry goes on. Let's have a good time, night of the century. Our best days can't be Saavuttu Himangalle. Saavuttu Himangalle erittäin tiukkaan majoitukseen. Ainut majoitus koko Himangalla. Yksi oli saatavilla. Voisi sanoa, että paras, mutta ainut. Joo. Tää on niinku Munkki sanoi hyvin tuossa äsken jotenkin, että täällä oli se niin paljon pölli täällä koko paikassa. Että jos täällä vetää pölliä, niin arvosteluksi Kari laittaa, että erittäin mukavia vieraita ja onneksi veti pölliä huoneessa niin kuin kuuluukin. Voisi sanoa, että täällä on se niin paljon niin pölli, että se on enemmän kuin sallittua polttaa täällä. Jos mä nyt polttaisin vielä röökiä. Tässä sängyssä. Niin mä polttaisin sen tässä. Mä en menisi tonne ulos. Vaan mä polttaisin sen tässä. No niin. Joo. On ihan ok majoituspaikat täällä. Kello on nyt tosiaan 2:30 yöllä ja en tiedä yhtään monta ajatella herää, mutta ajatella on jäätävä aamuvirkku. Mä veikkaan, että se herää niin 2 tunnin päästä. Joo, tai tunnin päästä. Niin. Mä veikkaan, että se soittaa 4:30, niin ensimmäisen kerran, että ootteko missä? Joo. Ootteko tulossa? Se voi olla. Täytyy laittaa Ojikselle viesti, että soittelee meille sitten, kun me ruvetaan heräilemään. Kyllä. Ja sitten lähtee auto dynosessarit käyntiin. Eikä laita vähän asappina nukkumaan. Lähetään. Laittaa tuon jouluvalo melkein yöksi päälle, ei täällä muuten uskalla nukkua. Mä veikkaan, että ton telekkarin kun laittaisi päälle tosta, niin ihan sama mikä kanava, niin savi päälle. On. Joo. On törkynen meistä kyllä. No, öitä. Huomenta. Huomenta. Ollaan saavuttu Tounin pajalle ja nyt ruvetaan katsoa sitten Nokia-ajoitusta heti alkuun. Eli kurkataan missä asennossa meidän nokat on. Karin Texas-hotellissa nukutti niin hyvin, että huh. Että joo. 2 tuntia ehkä nukuttiin siitä. Tai mä en tiedä, oli meillä ehkä aikaa nukkua semmonen joku 3-4 on, mutta 2 tuntia mä veikkaan, että nukuttiin. Se on aika realistinen. Siinä on muuten Tony. Hei, se oli Vessi. Miten Hiasen mestari? Hiasen mestari. Yhtenä päivänä, oli viime viikolla, jo 9:30 aikaa soi puhelin ja joku jamppa soittaa ja kyselee Hiasen vinkkejä. Mä että voi hevelauta. Hiasen vinkkejä. Annoit sille hyviä vinkkejä? Annoin. Mikä oli ensimmäinen vinkki? En mä muista. Älä osta Hiasen. Älä osta Hiasen.
Mä aina sanoin, että mä en oo mikään hiaseen ystävä kyllä, vaikka näin puhun. Mä en oo mikään hiaseen ystävä, mutta mä kaikki niistä tiedän, että sanoo vaan. Siinä oli jotain jarruongelmia. Niinhän se pitää tehdä. Jos se ongelmat jatkuu ja jos ei se ole hyvää, niin sun pakko vaihtaa nokkaaksi. Siinä on kyllä vaihtoehtoja. Ei siinä. Vaihtoehto on vähissä. Taas sitten toinen niin moottori. Sulta S50. Niin, Vielä mitään. S50 toivotat seisellessä läppälä. Niin. Ois kerma. Tehdään vaihtokautta. Niin. Otan tämän ja pannaan tuolta tuohon. Niin. Otappa silkka irti se kone. Hetkinen, tehdäänpä silloinkin, että käännetään tää auto niinku ympäri. Voin kertoa, että eikös tosta tuu nyt semmonen kunnon röpprätystä viekääntiä ja kaikki. Ei tuu, ei pitäis tulla. Ja nuo on tuommoiset tyttönokaat, niin eihän nulla mitään röppötystä. Noniin, remmiin. Remmiin! Sillä samalla sijalla. Äitin ton takin päälle. Munkki hukkaa kaikki pultit. Joka laittaa meidän kanavatilaukseen samalla sinne, kun kattelet. Mainos. Pieni mainos. Mainoskatko, joo. Tuliko tänne muutoksia? Kyllä me muutettiin joo, pakopuoleen ajoituksia muutettiin jonkun verran. Ei me kerrota minkä verran, mutta muutettiin. Kyllä. Katsotaan mitä tapahtuu. Otetaan lähteekö vehkeet laulamaan. Päätkö Antti mun palauttaa? Vittu sä oot pitänyt toi kuksaa kännä. Joo. Et ois paikalla. Tää on vähän kirjoiteltu jotakin lukemia tuohon on kirjoiteltu, mutta älkää niistä välittää. Niin kuin me halutaan loville. Eli se on näin. Niin alas 30, ylös 20. Ylös kulkemia. PD. Tuttu PD. Joo. Sä oot pannut moottoripyörähän kanssa isoon takahampuun. Se on niinku just toisinpäin tässä. Pienellä menee lujaa. Eli alas 30. Alas 30. Alas isompi. Onko sä vaihtunut ikään kuin En oo paljon ikään. Mulla on Immosen tekemä taulukko, joka on ihan vittuun selkeä. Okei, joo. Meillä ei oo Immosen tekemää taulukkoa. Nää on ihan hienoja. Terve! Ojatalo palautti peräänvälityksen, ei ollut 1,5 vuotta lainassa. Haluaisin vieläkin soppaa lisää joka haluaa. Ja paljon. Tää on aika iso ero. Joo. Ero vaikuttaisi olevan nyt. Useampi asia mä uskon vaikuttaa. Kyllä. Eli tähän mennessä vaikuttaa silleen, että mennään oikeaan suuntaan. Joo. Joo. Ai sä vaan eri kuulunen. Joo, niin Se on. paljon tiukemman Joo, kuulunen. on. Siis tosta kun sä vedit 3 tonnikin, sä rupeit säätää sinne tälleen, niin vittu rupee turposuiseen niinku ihan Joo, niin on. Ei saatana tuollaista valtakäyrää oo missään! Aivan tajuuton! Siis kahtot niinku 6,5 tonnin jälkeen käyrää. Ei oo vittu ikään ollut tässä autossa. Tommonen. Ei varmasti oo. Niin. Aika hyvältä alkaa vaikuttamaan ja nyt Toyotalla testaa vielä, että syttyyhän tää vielä samaan vanhaan malliin kuin aikaisemmin.
syttyy Ja Jaari, ei tää ikään ollut näin raika. Ja tuossa kun vei vasta tolleen Jarroa vastaan, niin 880 oli korkeimmat molemmat. Joo. Ja siis se kuulostaakin silleen, että lähtee niinku heti. Ei joo, ja ihan pikku kaasu. Joo. Ei tarvitse painaa pohjaa. Joo. Ja se oli Jarroa aika rajusti. Joo. Tämä tykkää Jarroa vähän pyöriä. Siinä on taas pari tuntia penkissä uudetettu. Niin joo, sulla on jo ilmastointi. Se on tulossa. Aika hyvin lähti rokkaan. Joo. Mä toivon, että saatiin toivottavaa tulosta Kyllä. asialle. Juurikin näin. Ainakin vaikuttaa hyvältä. Eli painetta meillä nyt on vähemmän ja periaatteessa niinku tuntuu olla vähän raikkaampikin vielä. Painetta on varsinkin siinä vääntöpiikin kohdalla. Täällä on, viimeksi oli 1,8 ja nyt oli 1,4 vai 1,35. Niin, ja törkeästi niinku siellä. Tosi paljon vähempi. Joo. Ja täällä ihan lopussa on joku 1,6. Joo. Ja viimeksi oli 1,7 vai 1,8. Joo. Se on ihan... Ja se niinku, tässä on aina ennen pitänyt tehdä niin, että tänne loppuun on pitänyt panna enempi painetta, että se niin, teho pysyy. Kyllä. Ja nyt pystyy, se jopa vähän laskee tuonne ja teho nousee. Joo. Niin se on niinku merkittävin ero ehkä. Kyllä. Ja kyllähän tuolla ylärekisterissä kyllä kuulee tuosta autoäänestä. Se niinku muuttu kyllä. Se on ollut kyllä ihan erilaiseksi Kyllä siellä. justiin. Se on niinku tosi siisti, ei hän tämmösiä oo kellään. Paitsi meillä on. Niin on. Täällä on ennen 5 tonnia, missä se oli se? 4800 on niinku 850. 5 tonnin kohdalla rupeaa mennä 900. Että tänne se nousee tänne ylös. Joo. Mutta tää taas kun on portattu kanavia ja muuta, niin se tää alarekisteri huononee. Ja kun pantiin tänne painetta, niin eihän se noussut paljon mitään, että rupesi täältä lopusta tumppaa. Kyllä, joo, just sekin näin. pitää niinku huomioida. Jep, ei mennä ammu liikaa. Ei ammuta liikaa, kyllä. Liikaa. Liikaa on liikaa. Dedi. Meillä on Joo. aika onnistunut päivä. Onnistunut päivä, auto jälleen ehjänä tuossa penkissä ja ollaan just irrottelemassa tää poistosta ja kaikki vaikuttaa nyt törkeä hyvälle. Eli painetta on tosiaan vähemmän kuin aikaisemmin, oikeastaan joka alueella. Ja imulämpöjä on vähemmän ja ei nosta öljylämpöjä enää ja pakolämmötkään ei nouse enää niin paljon kuin aikaisemmin ja löylyä on kuitenkin saman verran ellei enemmänkin. Että nyt on niinku sen puolesta kaikki näyttää hyvälle. Säädettiin tosiaan niinku pakonokkia eri kohtaan tai pakonokkaa eri kohtaan ja vähän VVT:tä rassattiin ja sitten säädettiin muuten koko auto niinku periaatteessa uudestaan. Vaikka hyvällä pohjalla se oli, mutta niin, totta kai kun tekee isoja muutoksia, niin tarvii tehdä silloin säätöjäkin. Ja nyt toivotaan, että meidän venttiilin välykset ei tosiaan enää tiukkenis ja ne pysyis niinku kunnossa. Ja pystyisi keskittyä ajamiseen eikä tarvitsisi joka kerran jälkeen säätää venttiilitä uudestaan. Ja on hyvää settiä. Kyllä. Ja nyt me lähdetään kohti Jyväskylää takaisin täältä ja heitään auto vielä kärryyn ja nähdään sitten Lapualla. Morjesta! On keli. On keli. Ollaan saavuttu Lapualle. Alamäki on periaatteessa kohtuu alamäki. Se on ihan siisti. Se on ihan siisti. Saa vetää täysiä. Saa vetää täysiä. Tuo on aika hullu niin kuin Simussakin oikeesti. Niin. Joo, tarvitsee niinku suurilla säkeillä työntää tuohon ja Tuo tarvii kyllä vetoo päälle aikaisin. Ja se on siistin näköinen kyllä varmasti sitten kun osuu. Kyllä. Ja toivottavasti sen osuu ihan hyvin. Varmasti. Ei ole vaihtoehto. Ei ole vaihtoehto. Vaihdetaan kuskia, jos niin, just näin. Ja menee kuitenkin pihalle heti ensimmäinen. Mä tuun sit ajataan spotteritorille, että no niin mä tuun Aivan joo, vaihdetaan. Vaihdetaan, niin menepä sä vetää vaan. Joo. Ei monen paina heti ihan täydellistä. Jos se muuten niitä motulikyltin alta ainakin varikolle. Tosiaan Lapualle saavuttu ja ei ollut aikainen herätys, kello jotain 12 vähän ylikin tällä hetkellä. Ja meillä ollaan viimeisessä reeniryhmässä, kun johdetaan tää SM-sarjaa.
kerätään se katsoa nyt 2 ryhmän ajot tosiaan vielä ennen meidän omia ajoja. Ja sit päästään ruoputtaa. Ja ei siinä sen ihmeellistä. Mulla on 2 kyyditystä on tästä myös ostettu. Ja mä otan ensimmäisiä vetoja heti kyytiin siihen ja siitä se lähtee sitten liikenteeseen. Rankkaa tulee olemaan varmasti niin kuin kelin kannalta jo ihan niin kuin autoille pelkästään. Ja mulle. Niin, siellä on ihan pikkusen lämmin. Huono sauna siellä kytissä. Ja haalari päällä siellä saunassa. Kyllä, mukavaa. Mutta katsotaan, toivottavasti selvitään ilman teknisiä murheita. Ja kyllä ajo tulee ihan varmasti kuntoon, en epäile siitä mitään, että varmasti osuu. Mutta lähdetään se ruopiin. Tai kattelee muiden reenejä ja sitten ruopiin. Bensaa. Ei. Eikö? Huomenta Joonakselle. Huomenta tai päivää. Tai päivää, niin. Niin. Miten on lähtenyt päiväkäyntiin lämpöisesti ainakin? Joo, lämmintä on. Auto käyty läpi ja perävälissä vaihdettu ja nyt pitäisi ruveta laittaa vankarin penkkiä. Se voi muuten väärinpäin, mutta... onko sulla telaa? Saanko hakea? Joo. Mulla on ruuta. Vänkärille penkkiä pistää paikalle, niin pystyy pari kyyditystä vielä ajattaa tuossa. Ja... Kyllä. Näin, kaikki ihan hyvin. What a waste of love. Joo, ne olisi eka treenit ajettu ja rupesi siinä loppuun aika hyvin lähteä jo, että sai aivan askelmerit kohilleen, mutta niin. Alkuun piti totta kai vähän lähteä varovasti tuohon hakemaan tuon alamäkeen, että miten se meni, mutta olisiko 3. vedolla, niin oli jo ihan hyvä. Joo. On vähän periaatteessa lämmin. Ihan törkeen kuuma. Siis autossa on ihan tosi kuuma ja tuo auto on tosi kuuma, että mulla on niinku imulämmöt 9-8 toisen vedon jälkeen tuolla ylällä. Eli niinku siis aivan very iso. Ja öljylämmöt joku 130 ja kaikkea, että mä kävin kysymässä tuossa ajatellulla kanssa, että vitsi on aika rajut lämmöt periaatteessa, niin se sanoi, että on niin raju keliikin, että siis mä veikkaan, että täällä on plus 30 yli. Mut joo, nyt jäähytellään autoa tossa noin ja sit uusi veto päälle. Hyvä. What's happening täällä? Täytyy tehdä vähän puskuria ilmaottoreikiä, kun imulämmöt nousee niin korkealle, kun täällä on niin saakelin kuuma. Mutta yritetään nyt saada edes symmetrisesti ne reijät tähän, ettei se näytä sitten ihan järkyttävältä. Niin siitä nopeet Joo. iltajuomat, Jep. iltasnapsut.
Mä tarjoan. Joo. Nää kuva. Tää on sellainen jokkishomma. Niin... Jokkishomma? Joo, tää on vähän. Tätä ei voi laittaa mihinkään, siitä tulee huutista, jos käyttää tasan. Pöntinen lähti Irlannista vittu niin vauhdilla, että pysähtyi tohon noin. Tai siis eihän mä ollut missään. Vähän rauhasta. Ota sitä sun perserasvaa sieltä. Niin, tästä on munkin perserasvaa. Reeni taettu. On Mitenkä meni? Jälkimmäiset treenit meni ihan hyvin. Kyllä se alkoi sujumaan. Joo, jotain pieniä juttuja niissä aina saattaa löytyä, mutta niinku... Entrohan tässä on nyt niinku... Se radan vaikea. Niin, radan vaikeus niinku... Siihen kun saa askelmerkit kohdalleen niin kuin nyt saatiinkin, niin sitten ei ole mitään ongelmaa. Että tuo loppuratahan se on sitten ihan laskettelua vaan ylämäkeen. Niin just näin. kyllä se osuu sinne. Ja nyt kun ollaan... Viimeksi me synnytettiin ja nyt me lasketellaan ylämäkeen. Joo. Ja sitten ollaan tossa niinku lajitteluiden viimeinen. Niinku siis lajittelujärjestys. Kyllä. Niin siinä ollaan niinku lajitellaan viimeisen, me annetaan kaikkia muiden roopia aikaa ja käydään sieltä sitten vetää jotkut pongelit. Kyllä sieltä aika hyvät tulee, jos menee samalla tapaa kuin reeneissä. Niin, jos menee. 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 Vaihtoehtoja. Jee. Joo, yritetään painaa siihen täysiä alamäkeen ja saada niin. Se on juuri kuinka helppoa ja hauskaa tämä parhaimmillaan on. Kyllä, juuri näin. Ei mitään, mennään reeneihin. Ei me reeneihin enää, nyt siis mennään lajitteluun. Mennään lajitteluun. Tiedetään kyllä minkä tuollainen vanha E30 Meillä vaihtui kuvaa ja tiimissä. No niin. Joo. Mennään vähän. Joo, no Mitäs mä teen nykyään? Sä oot mekaanikko. Renkaita potki. Ei kun vaihattiin renkaita. Vaiha. Joo. Mä tiedän pystynkö mä siihen. Kyllä sä pystyt. Iso potti. Niin, sä editoit näitä. Mä teen videot ja kuvaan jatkossa kaiken. Yes, eli mulla on ensi viikko niinku vapaa. Joo. Käy. Ei mitään. Jatkossa. Seiserillä ja ylhäliikkeelle hetken kuluttua ensimmäinen kierros. Pysytään siellä hienosti. Sitten neloseen. Menee melkein reunasta reunaan, mutta on näköistä. Ylhäällä. Tuomarikko haluaa
halu olla liuulta vartija sauvoja, niin kolmoseen olisi voitu sinne boksiin ehkä pikkasen aikaisemmin. Korjausta nelosen. Koulutusta vitoinen ja kutoinen menee hyvällä leveällä linjalla. Tulee läpi ja suoritus loppuu Jarvilla. Huomenna annetaan Opelien pyörittää toivottavasti viilentävät kirjeellistä nämä. Joo. Mutta hei, kiitoksia yleisöä jo vissiin matkalla kotia päin. Ei muuta kuin Montoveikka. No niin. Lajittelut ajettu. Lajittelut ajettu ja nehän meni aika hyvin. Ne meni aika hyvin. Ekasta 8-9. Sitten lähdettiin pikkusen parantaa ja pikkusen parannettiin. 9-2. Jep. Niillä tuli sitten lajitteluiden voittoja. Onneksi päästiin sinne yli 90. Kyllä joo. Koska se on ollut meillä nyt eikö me tänä vuonna ajettu joka paikassa niin on joo, siihen pitää aina pyrkiä, niin, että ysillä pitää alkaa. Ja alle 90 se ei niin lasketa. Ei niin. Periaatteessa ei ajettu kuin yksi lajitteluveto. Periaatteessa näin. Joo. Mutta tosiaan se oli se 89kin piisannut voittoon, että se olisi riittänyt muuten kanssa. Siihen nähden niin kun suorittaminenhan on ihan kohdallaan, siihen mihinkä pyrittiin. Joo. Toi on aika ärskytä alamäki, siis saa kyllä ladata ihan kunnolla. Joo, vieläkin sen 92 jälkeen sanon, että kyllä voi tulla napsun vielä niin pitemmälle. Että ihan pieniä muutoksia tehdään sinne mäen päälle jo ja sitten saa sen linjan osumaan täydellisesti siihen kakkoselle. Ja siitä se sitten lähtee. Kyllä, se menee hyvin. Ja tää on mukava mun mielestä, kun tällä on vähän niin kuin tälle, enää alkaa tälleen päivällä ja loppuukin myös tälleen vähän päivällä. Että täällä on niinku, tai onko kello joku 6-7, kun se ehkä on? Joo, 7 pintaa varmaan. Joo, ja sitten niin huomenna ei ole mikään hirveän aikainen herätys tähän kyllä karkeloihin ja saa nukkua hyvät yöunet. Ja joo, se ettei ole ihan niin kuin täyteen tungettu se päivä, niin on sitten kyllä toisaalta helppo. Niin. Jep. Huomenna sitten lähtee päiväkäyntiin reeneistä. Ja kyllä, 10 alkaa reenit ja siitä lähdetään kokeilemaan, että kuinka se tandemi sitten tällä radalla sujuu. Se voi olla, olla haastava varsinkin tästä niin kuin tämä kohta tässä näin. Niin. Se voi olla haastava, mutta tuo on kyllä haastava kohta. Joo. Ei mitään. Mutta aivan varmasti luonnistuu näistä on hyvä jatkaa huomiseen. Niin. Kyllä. Ja alkuun oltiin tosiaan vähän akuussa reeneissä, niin kuin puhuttiin siinä niin kuin muutama ekaa vetoa. Ja Immonen hoiti kyllä homma hyvin siinä ja, no joo. Ja sai askelmerkit taas osua kohdalleen. Ja tästä on hyvä jatkaa nyt eteenpäin. Vielä pieniä parannuksia ja huomenna voitto kotiin. Kyllä, siihen yritetään. Yes. Hyvä, huomiseen.
Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Meillä on ensimmäiset pari ajoa reenit takana. Ensimmäiset pari ajoa reenit on vedetty ja märällä. Sopivasti kuivu tälle toiselle ryhmälle. Meillä oltiin siinä kaavien vasemmalla puolella ja ne ajoi ekaa näitä siellä yöllä sitä vettä ja aamullakin tässä vielä. Ja oli märkä rataa ja nyt se alkaa sitten kuivua tossa. Mut joo. Meni tommoseen niinku vaihtelevaan olosuhteeseen nähdä reenit mun mielestä ihan hyvin. Ja tossa onneksi on vielä silleen, että kun tulee top 32 vaihe ja sen jälkeen on vähän aikaa, koska täällä ei täyt top 32, olisi silloin 5 paria vaan, niin siinä välissä on vielä vapaat treeniä. Niin tarvii mennä sinne sitten vielä reenailemaan paria jo vielä sitten lisää se loppuaika siinä, että pääsee vetämään kuivallakin vähän. Mut joo, ei mitään, mä lähden kattelemaan vähän vetoja, mitä muuta eilen. Focus Finland on paikalla. Vihdoin ja viimein. Kyllä. No meinaa tuote. Niin vittu, missä niitä lahjoja on? Mä antoin Jorkille suoraan nesteytysjuomaa Dubaista. On meinaa tuote. No niin, toiset treenit paketissa ja alkaa maistua jo. Ihan hyvältä tuntuu tuo rataa ja on tosi siisti syöttää tuo ihan täysiä menemään. Ja en mä tiedä. Ei kai siinä mitään ihmeellistä. Lähdetään seuraavaksi kaavioon. Eka tosiaan 32 siinä ja siitä selviää, joka mulle tulee vastaan sitten top 16. Niin mennään sitä kattelemaan. Alkaa vähän lämmin tulee jo. Sulla otti vähän etupää johonkin osumaan. Joo, siis ihan vähän osuu tossa mun seisissä tohon Jiri Haapalan perään, niin lähti etupuskuri irti, niin mä lopetettiin niinku siihen vedoon, että mä näin sitten puskurin päältä ja pysyy puskuri ehjänä. Ei se isompa. Hyvä jätkä.
ihan mikä tahansa räjähtää periaatteessa millä vedolla tahansa. Tuli yhden tarina. No. Sulla on joku jiitseta. Mulla on. On. Se. Se voisi olla. Onko se? On. Onko saako sitä voimakasta? Saa. Kyllä, siitä varmaan samalla kerralla saa kyllä saa. Se on yksi jiitseta. Onko siinä pakosarjoja eikä tai mitään? Siinä on pakosarjoja kaikki mä oon. No sä tarvit siihen turbo, jos sä haluat siihen enemmän löydy. Siinä on mun mielestä joku 650 heppaa ja eikä 700 nyt. Mut siinä on ihan saatana pieni karre. Siinä on niinku oikeesti tosi pieni karre. Ai vähän kuin jiitseta. Se on helvetti. Semmonen ois. Olisiko niinku joute? Se on mulla helvetti. Ja sitten viimeisenä haastatteluun lajittelun ykkönen, eilisen päivän 2 kovimman vedon suorittaja. Pisteitä 92, numero 63, Jarkko Jylhä. Moikka Jarkko. Eilen tosiaan lajitteluista parhaat pisteet, oikeastaan 2 parhaat pisteet. Mikäs on miehen fiilis? Hyvät on fiilikset. No ihan varmasti. Mitäs teillä on lähtenyt tiimin kanssa aamukäyntiin? Ihan hyvin lähtenyt, ei meillä ollut mitään ongelmia ja ollaan saatu ajaa paljon ja kaikki tuntuu olevan ihan hyvin. Paitsi nyt jännittää, tuo alamäki on ihan öljyssä. On ajatellut moottorista ja niin pitäisi ensimmäisenä siinä ajaa, niin saa nähdä, onko se liukas vai ei. Hei, me nähdään myös sut alahärmässä Demekeissä, niin mitkä sulla on fiilikset siitä? Ihan hyvät. Toivottavasti nämä kisat menee vielä hyvin ja päästään sinne sitten ruopiin kanssa, niin mikäs siinä. Jes, kiitos Jarkko. Kiitos paljon. On semmoinen tilanne, että nämä kaverit on ensimmäistä kertaa tälle päivälle ajamassa kaaviovaihetta ja tilanne on top 8. Jarkko Jylhä lajittelu 1, Jere Väliniemi lajittelu 9. Jylhä sai top 3-2 kautta Jiri Haapala vastaan top 16 vaiheeseen Haapalalla vetoakseli poikki keskeytys. Ja Väliniemi sai sitten suoraan top 16 vastaan Toni Ojatalo lajittelu 8 kiertokanki poikki. Ja nyt mennään top 8, Jarkko Jylhä, Jere Väliniemi. Eilisen lajittelu 1 ja eilisten ja tämän päivän treeni ehkä kovin suorittaja Jere Väliniemi. On mielenkiintoista nähdä, vähän sumputti Väliniemi itseään tuolla kolmoskilipillä. Jylhä menee edessä kyllä hyvin, mutta katsotaan nyt vielä sitten viimeiset pari mutkaa. Näin suoritus loppuu. Miten Anssi tuon? Tietysti voi tapahtua mitä vain vielä näin päin. Se justiinsa, koska Jere Väliniemi on niin kuin eilisen
jälkimmäiseen kuljettajakokoukseen oikein tuomaristo antoi erikoismaininnan Väliniemen hyvästä suorittamisesta. Hänellä oli eilisissä treeneissä kyllä kaikkein parhaimmat vedot. Kyllä. Se ei tullut lajitteluun asti pisteinä. Ja tämän päivän treeneissä taas Väliniemellä on sujunut, niin katsotaan miten toi liini menee, miten Jylhä siihen vastaa. Hyvä leveä linja tuonne kakkoselle. Kolmoseen olisi voinut ihan pikkasen aikaisemmin tulla boksiin, mutta kyllä Jylhäkin saa ihan täyden päivätyön tehdä, että perässä pysyy. Kun Väliniemi edellä menee nyt tässä ylämäessä, sitten kun vauhti vähän hiipuu, niin on helpompi, että lähelle Väliniemi vähän pöllyttelee siellä hiekkaa kutosklipillä. Ja sitten suorituksen lopussa Jylhä aivan vieressä. Mikäs fiilis miehelle jäi? Siistiä täällä aina ajaa. Fokus näyttää olevan okei. Fokus on okei, joo. Ei mitään, kiitos Jarkko. Kiitos. Ja Lippusen näyttää ja vahvistaa tästä parista jatkoon ja top 4 Jarkko Jylhä. Siellä on tiskivuoro sitten top 4 toisessa parissa, mutta mitä täällä sitten ikinä on vuorossa? Katsotaan, Jarkko Jylhä, Lauri Heinonen. Niin, onko tässä sitten pyykkivuoron jauhossa? Niin, eikö se periaatteessa sitten täydy olla, että jos tiskivuoro on laitettu tuonne toiseen, niin tämähän on silloin pakko olla pyykkivuoro. Jylhä edellä, Heinonen seuraa. Ja on Heinonen pikku ylimääräiset liikkeet tuossa kakkoselle tulossa, mutta oli kyllä jo ennen kakkosta niin lähellä, että kukaan ei ole tänä päivänä vielä ollut. Ja siellä jälleen sitten 4 kohdalla ollaan aivan ovessa kiinni. Ja 5 myös, 6 edelleen mennään todella syvällä linjalla vielä Heinonen. Ja silti aivan vieressä. Aika nätisti osuu toi Pemari käteen. On kova peli. Joo, ihan. En mä tiedä mistä tallin pahan oltu, se kaivettiin. Niin, kyllä se melkein... Torstaina, kun se oli, kun ne sitä kaivaamaan ja vaihtoi öljyt ja kovaa ajui. Niin, ja me oltiin tässä jo ennen kuin sitten porilaiset saapui ja sitten hetken niiden perään tulikin sitten tosta naapurikylästä. Bussit ja systeemit. Bussit ja systeemit. Historic Drift Team, niin kuin auton puskurissakin lukee, Matti Luoman kilpuri. Ja nyt katsotaan, miten se Heinosella menee, kun Jylhä tulee vastaan. Vähän jää kakkosboksi Jylhällä hakematta, mutta muuten tullaan kyllä ihan lähelle. Heinonen vetää todella leveää linjaa ja niin kuin Anssi tuossa arvelikin, niin ei siellä liideissä kummallakaan mitään vikaa ole, eikä tähän mennessä ole vielä nähtykään. Nyt sitten viimeinen klippi ja on Jylhä lähellä. Päästänyt sua Jorki helpolla. Mikäs fiilis jäi? Yes sir, nyt oli kyllä siistiä, ai vitsi. Nautin kyllä ihan täpöt. Ja näytti siltä, että kumpikin teistä nautti ajamisesta ihan täysin rinnoin. Kyllä.
Oli siis. Jes, kiitos Jarkko. Kiitos. Lippu näyttää jatkoon meni ja sen jälkeen Pyry kertoo, miksi näin. Tästä parista jatkoa Jarkko Jylhä. Kuskit valmiina. Lähettäjä siirtyy valojen edestä pois, kytkien ne käyttöön. 3 kertaa keltainen, sitten vihreä, näin ne palavat ja näin tullaan. Finaalilähtö osa 1, Jarkko Jylhä, Juha Pöytälaakso. Ja sieltä tullaan viimeisen päälle ja Pöytälaakso on 2 jälkeen jo siinä oven vieressä niin kuin pitää. Sieltä sitten puolenvaihto 4, 4 touch and go, sitten siitä 5 ohi 6, Pöytälaakso edelleen roikkuu oven vieressä. Ja sieltä sitten 7 kohti ja suoritus loppuu. Jylhä ottaa siihen pienen semmoisen matkan tuohon kaareen ja odottamaan ja reagoi jo liikkeelle lähdön keltaisten valojen vaiheessa eikä odota vihreää ja näin on Jylhä siinä hyvin hököllä. Ja täältä tullaan entriin toiseen klippiin, hienosti tulee pikku korjaus siinä 2-3 välillä Jylhällä ja niin kuin Anssi jo olettikin, että liinivedoissa ei kyllä virheitä näillä kahdella tule eikä tähän mennessä ole kyllä Pöytälaaksollekaan tullut. Jylhä on lähellä, katsotaan miten tämä 6-7 väli hoituu. Vähän jää Jylhäkin perään tuossa. Katsopas Pönttisen pakoputkeen. Peukalot on katsottu kuljettajilta. Tai kuittaukset, sit laitetaan liikennevalot toimintaan. Jylhä seuraa lajittelu 1, lajittelu 3. Edellisen osakilpailun jälkeen nyt ei sumputa, sen jälkeen on 4 jälkeen heti jälleen ovella. 5, viime kerralla laitettiin tässä 6 puolen vaiheessa sitten pikkuongelmia Pöytälaaksolla. Ei nyt ainakaan niin paljon ja loppuviivalla aivan vieressä. Juha Pöytälaakso, Jarkko Jylhä matkaan. Näin ja nyt potkaistaan pelit oikein kunnolla käymään. Pöytälaakso menee hienosti kakkosboksiin. 3 olisi ehkä hivenen aikaisemmin voinut tulla sisään, mutta se on lillukavarsi ja pikkasen jää Jylhä siinä 3 loppupuolella, mutta jälleen on siinä vieressä. Katsotaan sitten 6 alue mennään. Siitä sitten 7. No vähän samankaltaista, ei Jylhä ei pääse ihan ovelle 7.
mitä tapahtui. Kumpi vei, mutta oli kumpi tahansa, niin oli setit. Oli. Huonoa painin jälkeen täällä kilpailun voittaja on numero 63. Jarkko, sua ei todellakaan päästetty helpolla, nimittäin te Pöytälaakson kanssa te molemmat painaa ihan täysiä. Maistuu varmaan voitto aikaista hyvältä. Kyllä maistuu. Oli niinku supersiistit vedot oikeesti. Oli niinku tosi nättiä painaa pönttön kanssa. Kyllä, ja tää Lapuan areena ilmeisesti aika hyvin sopii sun käsille. No näköjään, jos ykköspyt tossa on, niin tää oikein paremmin voi mennä ja lajittelun voitto kuitenkin. Niin tää voitto kaikki, mitä pystyy voittamaan. Niin ihan hienosti on mennyt. Joo, ja sulla on lähtenyt alkukausi oikein räjähdysmäisesti käyntiin. Kyllä, on lähtenyt hyvin. Hei, ketä sä haluaisit kiittää ja kenelle lähetetään terveisiä? Perhettä, ehdottomasti tiimiä. Tiimi on toiminut tosi hyvin tänään. Kaikkia yhteistyökumppaneita osaan täällä katsomassa ja omia lapsia ja äitiä ja kaikkea mahdollista. Niin kiitos kaikille. Kiitos Jarkko ja onnittelut. Kiitos. Ui, mikä helvetti se saatana. Semmonen tuli. Tämmönen. Oho. Ja oli voitonnyrkkä tuo viimeksi Jyväskylässä ollut. Ei ollut joo, nyt oli voitonnyrkki taas. Nyt oli. Kyllä. Joo. Oli sessarit. Oli sessarit, kyllä. Pääs ajamaan taas ihan niin kuin loppuun asti täysiä. Kyllä. Oli hyvä kaavio ja sillä lailla, että joo. Top 16 mentiin laittelusta suoraan. Siinä olisi Jiri Haapala tullut vastaan, mutta menikö vetari sitten vai mikä? Niin joo, Jirillä vissiin meni vetari. Se oli aika jännä, kun me oltiin kerrottu ajaa. Se oli niinku siis silleen, että oltiin kuskiesittelyssä ja siitä ajettiin sitten tonne ylös Purnisboksiin, niin se varmaan olisi Purnisboksiin sitten. Joo. Ja se ei ottanut 5 minuuttia tai mitään, että niillä on varmaan ollut vetaria ja se jäi siihen sitten. Ei tullut sitten Top 16 ajettua ollenkaan. Niin joo. Top 8 sitten Väliniemi oli vastassa. Joo. Tiedettiin siinä jo, että vetomies että saa kyllä ihan painaa huolella, että pärjää. Ja osu vedot ihan hyvin niin kuin pitikin ja siitä mentiin jatkoon Top 4. Lauri Heinonen. Joo. Oli BMW-hattu päässä jo. Ihan onnistui Laurilla laina-autolla ajaminen. Tosi hyvin mun mielestä. Tosi hyvin. Ja päivän mittaan vaan koko ajan parani, se oli hieno nähdäkin. Joo, siinä oli tiukka vääntö kyllä Laurin kanssa. Joo. Oli tasaiset vedot, mutta siitä mentiin kanssa sitten jatkoon finaaliin. Juha Pöytälaakso. Joo. Nyt oli oma auto sillä. Nyt oli oma auto, ei ollut lainapeli. Joo, ei ollut lainapeli. Joo, oli oma. Ja oli muuten ottanut kyytiä. Se oli varmaan pikkusen napsuja ottanut sitten, että niin Jarkko sanoikin sen ekan vedon jälkeen tai ekan chasein jälkeen, että ei tarvinnut paljon jarruun koskea perässä, että sai niin syöttää. Sai olla niin lämäpoissa koko ajan menee siinä. Ja mä vielä kysyin sen meidän ensimmäisen vedon jälkeen Pöntiseltä, että miten sun auto meni ihan järkyttävän kovaa, että niin se vaan että kun Immo näyttäkää niin spotteroinut sitä koko ajan ja katsonut niin kuinka nopea se niin on periaatteessa verrattuna meidän nopeuteen, niin se oli ottanut vielä siihen meidän vetoon vielä pitoa lisää. Ja sanoi, että nyt on otettu napsuja vielä. Joo. Siitä tuli tasaiset vedot ja tuomarit sanoi OMT. Joo. Uudestaan finaalia. No se otti taas napsun lisää. Se otti taas napsun lisää, mutta niin otettiin kyllä mekin. Niin otettiin mekin, joo. Mutta sitten pienillä eroilla. Hyvät oli kummatkin vedot ja pienillä eroilla niin tuli sitten taas voitto kotiin. Just näin. Onnistunut päivä kyllä. Onnistunut päivä kyllä. Laturi hajos. Kyllä, ja jos palkinto on jaossa. Että aja kreivi aikaa mennessä. Sillä niin että just kerkesi ottaa pyty sitä kouraa. Niin. Ei lataa muuta. Joo. Olisi meiltäkin kyllä ollut uusi laturi, kyllä se 5 minuuttia kerkeä vaihtaa, mutta joka tapauksessa niin aika hyvää tullut. Paremmin näin, niin ei tule mitään ylimääräistä härkeliä. Just näin. Ja siis hyvä näin, että demeikki tulossa, jos laturi olisi oirellut, niin me saadaan nyt niinku Mastersinkin, että ihan brännevä laturi ja tiedetään, että niinku
Ettei tarvitse siellä lähteä itse Niinpä. puhumaan sen kanssa. Juuri näin. Mutta ihan hyvä juttu. No tästä on hyvä jatkaa kyllä sitten härmä. Tästä on hyvä lähteä härmään. Ja mehän ollaan härmässä niinku, jos nyt on lauantai, niin torstaina. Torstaina mennään, siellä on jo torstai-iltana ensimmäinen Joo. kuljettajakokous. Kyllä. Silloin mennään. Ja Just näin. toivotaan, että siellä kanssa auto pelaa samalla tapaa nyt niin kuin ennenkin, että ei tule mitään tekniikkamurheita, että pääsee oikeasti vetämään kovia kuskeja vastaan. Siinä sitä parasta kokemusta sitten saa. Kyllä. Mennään laittamaan niille kovaa kampoihin. Yritetään ainakin. No totta. Yritetään, joo. Yes. Hyvä, kiitos Immonen. Kuin myös. Loistavaa spotterointia jälleen. No joo. Me laitetaan Kimpusta Kampusta kasaan ja lähdetään Jyväskylään. Muistakaa tilata meidän kanava tai YouTube-kanava ja shoppailla meidän verkkokaupasta chaserdrifting.fi ja sieltä uudet fanikamaat ja kaikki mahdollisesti löytyy meiltä. Käykää kattele. Kiitti, moi!